katsojat, tässä Heko nytten. Tänään kuvataan hamsterin päivä. Tässä videossa kerrotaan mun hamsterin päivärutiini kokonaan, mutta kun hän nukkuu, me vastaillaan illemmalla ja tämän vähän ajan päästä. Ja kattokaa tämä video. Mä katsoin tässä, nyt kello on noin 18.26. Siinä on Max. Hän on siellä poika, 1-vuotias. Hän voi tulla kohta ulos, jos jaksais. Sieltä sitten hyvää päikää. Hän on tollanen kultahamsteri. Nyt hän heräs. Nyt alkaa iltarutiinit tai päivärutiini. Hän menee saman tien Junne. Hän meni sinne juiskemaan. Tässä on aika häkki. Yläkerta. Ruoka. En tiedä. No se on. Ja silleen, että mä kun se on aika viksi poika. Kohta näette, kun sen pipahtaa täällä huoneessa. Kohta. Nyt mä laitan sille ruuat, saatte nähdä sen. Kato, venyttelee. Mietti, milloin se saa ruokaa. Nyt ei se saa. Ja oma putsaveston. Se on. Nähdä, kun on tehnyt, niin laita sille ruoan ja otan silloin kokeen kuvaa. Moikka.
mä lenkitin sen Markuksen täällä, ettei kauan ehtinyt katsoa. Nyt kello 19.15 tälle. Ja tämä video on päätössä tässä näin. Muistakaa käy tilaamassa kanavaa ja se on heippa! Ja nähdään seuraavissa videoissa. Moikka!